saattoi valoa suomalaisleiriin M-painien avauspäivän aamuotteluissa. Vaikka muilla meno oli takkuisaa, niin Ahokas esiintyi mainiosti ensimmäisessä kamppailussaan. Onnistuneen mattopuolustuksen jälkeen avausottelussa Mirjam Georgatseva vastaan Ahokas ottaa alle panosta tärkeän avauspisteen. Tauon jälkeen suomalainen on aktiivinen, painaa päälle, tekee vasta liikkeen ja käyttää vastustajansa sillassa. Siitä 2 pistettä ja tilanne on jo 3-0. Georgatse hyödyntää lopussa kavennuspaikkansa varmasti ja vyöryttää jo pisteen päähän. Aika tekee kuitenkin työtään suomalaisen eduksi ja lopulta Ahokas voittaa ottelun niukasti pistein 3-2. Vaikea oli, että tunsin kaverin etukäteen, että se on vahva pystypaini, se on vahva kätinen, että oli vain saanut pakko saumaan, että ottaa ne pisteet pois ja pikkusen säästelikin tuossa aamupäivän jumpissa ja muussa, että paukkuja riittää tämän ekan päivän hyvin. Voitto illalla veisi jo varsin pitkälle. Mitä odotat kuubalaista vastaan? No mä en ole ikinä paininut kuubalaisen kanssa, mutta tiedän, että on kova tempone ottelija ja hakee paljon käsistä vetoja ja varmasti vaikea otettava, mutta jos niistä sen ryntäilystä saisi sitten tehtyä pisteet, niin se olisi hyvä. Nalle lepää välillä ennen illan myöhäisottelua Kuuban Mijail Lopezia vastaan. Jo aamulla hän kävi unessa. Aiemmin esiintyneistä Juha Lappalainen kaventaa tässä 1-2 Levente Furedia vastaan. Se ei kuitenkaan riitä. Sumo Karlsson, Pertti Ukkola ja muut suomalaiset jännittävät, kun ristivyötilanteessa unkarilainen tekee ratkaisevat 3 pistettä. Näin hän voittaa ottelun 5-1. Lappalaisen tie nousee pystyyn, vaikka illalla on ottelu vielä liettualaista vastaan. Tero Katajisto hävisi ensin Korean Daewon Imille 0-10, mutta nousee tässä 3-2 johtoon Japanin Masatomi Toyotaa vastaan. Se ei auta, tappio tulee 3-5 ja hänenkin osaltaan kisat ovat ohitse. Iltapainien alussa Tuomo Mäntylä aloittaa urakkansa ja kohtaa Andrea Minkutsin. Italialainen karkaa 4-1 johtoon, vaikka suomalainen passaa. Lopulta Minkutsi voittaa ottelun 6-2, joten Mäntylänkin jatkomahdollisuudet ovat käytännössä menneet. Iltapainit ovat siis vielä käynnissä. Mäntylän, Ahokkaan ja Lappalaisen otteluista kerrotaan myöhäislähetyksessämme tunnin kuluttua. Ei nyt niin myöhään, kerrotaan heti, nimittäin Tuomo Mäntylä on voittanut Moldovan Oleg Manean 10-0 ja jatkaa painejaan. MM-ralliin kaavailut sääntöuudistukset ovat saaneet tallit huolestumaan. Autoteollisuuden vaikeudet pakottavat rallitallit karsimaan kulujaan samaan aikaan, kun FIA haluaa laajentaa sarjaa 2 osakilpailulla ensi kaudella. Juha Ahokas aloitti vahvasti ja Tuomo Mäntyläkin taisteli itsensä jatkoon. Iltapainien aluksi punaisissa Italian Minikutsia vastaan otellut ja 2-6 hävinnyt Mäntylä oli kuin uudesti syntynyt. Suomalainen nousee tukalasta tilanteesta riepottelemalla toisessa ottelussa Moldovan Oleg Maneasta komean 14-0 voiton. Miehet ottelivat lohkossa ristiin ja Mäntylä kapusi heistä 1:ksi valmennusjohdon riemuksi. Mäntylä tarvitsee huomenna vielä 1 voiton noustakseen 8 joukkoon ja varmistaakseen olympiapaikan. Juha Lappalainen hävisi aamulla Unkarinne Levente Furedille näissä kuvissa 1-5. Kun Furedi voitti myös toisen matsinsa, niin Lappalainen yrittää ainoastaan kirkastaa Suomen mainetta vielä illalla Liettuan Valdemars Ventkaittisin kustannuksella. Ottelun alkua odotellaan, mutta jo nyt on selvää, että Lappalaisen kisat ovat ohi Tero Katajiston tapaan avauspäivän myötä. Aikataulu Pariisissa venyy vielä. Ensimmäisen painipäivän päätteeksi odotellaan Molskille myös Juha Ahokasta. Hän kävelee lähihetkien aikana toiseen otteluunsa. Vastaan asettuu Kuuban Mijail Lopez. Ahokas joutuu varmasti koville. Kuubalainen on kova otteinen, mutta Ahokas ei ole häntä kohdannut aiemmin. Voitto rajuksi povatussa kamppailussa veisi suomalaisen jo 8 joukkoon ja olympialaisiin. Päivällähän Ahokas voitti näissä kuvissa georgialaisen 3-2. Teksti TV kertoo Suomen painille tärkeän Ahokkaan ottelun tuloksen heti tuoreelta lähihetkien aikana. Huomenna aloittavat urakkansa myös Marko Ylihannuksella ja Jarkko Alahuikku. Markus Grönholm tavoittelee ensimmäistä. Tuomo Mäntylä puolestaan yritti tänään olympiapaikan varmistamista, mihin Juha Ahokas on jo MM-matolla yltänyt. Tämä perjantai kiihkeä päätösottelu ja sen aikana nähty Ahokkaan 3 pisteen takavyöheitto täytti Suomen maajoukkueen ensimmäisen tavoitteen. 3-2 pisteen Ahokas nousee johtoon tappiotilanteessa ja tarrautuu olympiapaikkaan. Kuban Lopez puskee vielä nurmolaisen silmäkulman auki ja lopulta Ahokas menee riemukkaasti 8 joukkoon ja Ateenaan 4-2 voitollaan.
Eilen hienosti taistellut Tuomo Mäntylä yrittää samaa, mutta USA:n Brad Waring ottaa allepanolla jo toisen pisteensä. 2-0 johto ei vielä riitä hänelle Sarkkisen ja Virtasen suojattia vastaan, mutta jatkoajalla Waring nappaa vielä yhden ja voittaa 3-0. Mäntylä jää siten 84-kiloisissa 10 parhaan ulkopuolelle. Tänään aloittavista Marko Ylihannuksella ratkaisee kolmen pisteen heitoillaan kamppailunsa Sveitsin Reto Bücheria vastaan. Tästä jo 5-1 ja lopulta vielä 8-1. Ilma Jokinen jatkaa lauantaina taisteluaan lohkovoitosta. Jarkko Alahuikku puolestaan painii ensimmäistä kertaa tänä iltana. Perjantai huipentuu Suomen osalta, kun eilen ja keväälläkin verissä päin taistelut Nalle Ahokas kohtaa EM-finaalivastustajansa Unkarin Mihály Deák-Bardosin. Panoksena on välieräpaikka. Toinen lähetys, Radio Suomi ja Teksti TV seuraavat. Huomenna painia televisioidaan kakkosella 35 minuuttia alkaen kello 20.15. Jarkko Alahuikku otti avausottelussaan voiton iranilaisvastustajastaan jatkoajalla lukemin 3-0. Olli Tuominen on hävinnyt Squashin British Openin puolivälierissä maailmanlistan kakkoselle ja aiemmin Marko Ylihannuksella ja Jarkko Alahuikku avasivat urakkansa voitoilla. Näillä hetkillä Juha Ahokas taistelee pääsystä raskaan sarjan välieriin. Tarkalleen vuorokausi sitten näissä kuvissa Ahokas astui matolle Kuuban Miai Lopezia vastaan. Alkutunnustelujen jälkeen kamppailusta tuli raju ja myöskin Suomen valmennusporras joutui koville sen aikana. Ahokas onnistui puolustuksessaan ja antoi vain 2 pistettä vastustajalle, ottaen voiton lopulta lukemin 4-2. Sillä Nurmulainen nousi suoraan 8 joukkoon ja varmisti maallemme ensimmäisen painin edustuspaikan Ateenan olympialaisiin. Näillä hetkillä ratkaisevia 3 pisteen heittoja tarvitaan lisää. Katkolla on paikka välieriin ja vastaan asettuu Unkarin Mihály Deák-Bardos, jonka suomalainen kukisti finaalissa voittaessaan keväällä Euroopan mestaruuden. Kamppailusta tulee raju, mutta Ahokas on siihen valmis. Hänet tunnetaan sitkeänä ottelijana, joka ei kaida jatkoaikojakaan. Mikäli Ahokas onnistuu ja puolustus pitää, merkitsee se suomalaiselle lauantaiksi välierän lisäksi myös loppu- tai pronssiottelua. Tuomo Mäntylä yritti myös 8 joukkoon päivällä, mutta aloitteestaan huolimatta jäi nollille. USA:n Brad Wenning vei puolivälieräpaikan 3-0 jatkoaikavoitollaan. Mäntylä jäi valitettavan niukasti 10 parhaan ulkopuolelle sarjassaan. Illalla Jarkko Alahuikku otti arvokkaan avausvoiton Iranin Ali Ashkhanista jatkoa 3-0. Alkun lisäksi Marko Ylihannuksella taistelee huomenna lohkovoitosta. Tässä hän saa alle Sveitsin Reto Bücheria 1-0 ja vaikka junta ei onnistukaan, niin siitä huolimatta tulee lopulta selvä 8-1 voitto. Mutta Teksti TV seuraa Ahokkaan ottelua näillä hetkillä. Huomenna kakkosella nähdään erikoislähetyskin kello 20.15. Ja täälläkin ollaan hereillä, eli Juha Ahokas hävisi tuon ottelunsa Unkarin Mihály Deák-Bardosille, eli kesän EM-vastustajalleen, finaalivastustajalleen 1-4, joten Ahokas ei taistele mitaleista MM-paineissa. Suomen jalkapallomaajoukkue kohtaa viikon kuluttua lauantaina Kanadan ensimmäistä kertaa AMA-ottelussa. Varmistanut Juha Ahokas hävisi 120-kiloisten puolivälierässä Unkarin Mihály Deák-Bardosille lukemin 1-4. Jarkko Alahuikku ja Marko Ylihannuksella aloittivat kisat voitoilla. Tuomo Mäntylän urakka päättyi jatkoaikatappioon USA:n Brad Waringia vastaan. Olli Tuomisen tie päättyi puolivälieriin squashin arvostetussa. Tervetuloa seuraamaan painin maailmanmestaruuskilpailuja. Ne pidetään Ranskassa, Pariisin kupeessa, Kretein pikkukaupungissa. Torstaista lähtien täällä on väännetty 3 molskilla. Alun perin mukaan lähti 6 suomalaispainijaa ja heistä 2 on edelleen taistelussa menestyksestä sarjoissaan. Jo tähän mennessä Juha Ahokas on hankkinut Suomelle olympiapaikan Ateenan kesäkisoihin raskaassa sarjassa ja edelleen 60-kiloisissa Jarkko Alahuikku ja 74-kiloisissa Marko Ylihannuksella he omaavat mahdollisuudet samaan temppuun. Me seuraamme tässä lauantain lähetyksessä myöskin suomalaisotteita ja sen lisäksi katsomme parhaat palat tänään loppuun saakka kamppailtavista finaaleista.
Tässä on suomalaiselle Marko Ylihannukselle ensimmäinen mahdollisuus pisteen tekoon Intian Rambiria vastaan. Hän käy tiukasti kiinni, intialainen puolustaa, mutta Ylihannuksella tunnetaan vahvana painijana. Ottaa kaksi pistettä vyörytyksellä ja siirtyy kamppailussa johtoon. Pyrkii vaihtamaan juntaksi vielä uudelleen, ei onnistu, mutta saa sitten kaksi lisäpistettä. Ja näin on Ilmajokinen jo 4-0 johtolukemissa. Hyvältä näyttää Suomen kannalta, mikäli Ylihannuksella pystyy tässä vääntämään voiton. Se merkitsee sitä, että hän ottaa lohkossa ykköspaikan ja siitä tulee lisäpistettä jälleen kaksi. Nyt numerot ovat jo 6-0, joten Marko Ylihannuksella on aloittanut todella vahvasti lauantaina suomalaispainin osalta nämä kamppailut. Toiselle matolle odotellaan samaan aikaan myöskin kohta Jarkko Alahuikkua, mutta tässä vielä parhaat palat tuosta Ylihannukselan vahvasta aloituksesta ja samalla sitten hänen kyynärpäähänsä lääkäri Tuomo Karila laittaa hieman ensiapua, jotta kamppailu voi jatkua. Ensimmäinen jakso on siis vielä käynnissä. Ylihannukselalla 6-0 johto ottelussaan Intian Singh Rambiria vastaan. Aamupäivän aikana, jos suomalainen tämän hoitaa, hän ottelee uudelleen ja silloin on kyseessä paikka 8 joukossa ja siihen pääsemiseksi. Huomenna sitten painitaan tämä 74-kiloisten sarja loppuun saakka. 6-0 lukemissa Ylihannuksella on edelleen vahvasti kiinni otteluvoitossa. Painissahan käydään nykyään 2-3 minuutin jaksoa ja tarvittaessa sitten vielä enintään 3 minuuttia kestävä jatkoaika. Nyt näyttää siltä, että tuota 6-0 johon Ylihannuksella hieman jopa varmistelee. Mitään hätää hänellä tässä ottelussa ei toistaiseksi ole ollut. Ja kun tästä vielä viimeiset reilut 10 sekuntia kuluu, niin silloin ottelijat menevät 30 sekunnin mittaiselle tauolle. Ylihannuksella siis vahvassa vauhdissa. Ensimmäinen jakso päättyy suomalaisen lukemissa 6-0. Toista jaksoa on painittu nyt minuuttia 15. Numerot eivät ole muuttuneet. Ylihannuksella johtaa kamppailua edelleen lukemin 6-0. Intialainen Rambir onko mennetty mattoon ja väkivahva Ylihannuksella hakee nyt tästä vyörytyksellä lisää pistettä. Intialainen puolustaa, mutta Ylihannuksella näyttää riittävän edelleen vielä paukkuja. Siitä lähtee nosto ja saman tien tulee heitto ja siitä ehkä ratkaisevat pisteet. Komea heitto, 5 pisteen heitto. Se päättää tämän ottelun. Siitä tulee jopa 5+1 eli yhteensä 12. Ja näin ennen varsinaisen painiajan päättymistä Marko Ylihannuksella tällä komealla laajakaarisella heitollaan ratkaisee lohko. Voiton 74-kiloisten sarjassa ja hän etenee seuraavaan vaiheeseen, taistelee vielä aamupäivän aikana pääsystä 8 parhaan joukkoon. Ylihannukselta komeaa painia. Suomen Jarkko Alahuikku nousee matolle lauantaina näiden kisojen toisessa ottelussaan. Alahuikku otti tärkeän voiton Iranin Ali Ashkhanista eilisissä kamppailuissa ja nyt Alahuikku on vauhdissa ja hänen vastustajanaan on Jiang Sheng. Suomen joukkueen lääkäri Tuomo Karila seuraa myöskin tätä kamppailua kanssani täällä selostamon puolella. Aamu on alkanut meikäläisittäin hyvin. Onko tulossa samanlaista jatkoa? Toivottavasti. Luotetaan jälkeen mattopainiin. Tärkeä voitto iranilaisesta on vienyt Alahuikun lohkovoiton kynnykselle, mutta kiinalaista tuskin lienee syytä aliarvioida. Ei missään tapauksessa. Ensimmäinen ottelu varmaan kiinalaisella ja iranilaisella, ja hän täyttä kuvaa kiinalaisen kunnosta ja hänen tasosta. Että kyllä Jarkot vaaditaan kyllä täyttä panostusta tähän otteluun. Puolan turnauksessa elokuussa Alahuikku esitti vahvoja otteita ja nyt hänellä on mahdollisuus siis selviytyä tässä lohkossa ykköseksi. Voitolla se varmistuu. Ensimmäiset 48 sekuntia on oteltu ja edelleen tilanne on tukasti tunnustellen 0-0. Jarkon pystypaini on varsin vahva. Kuten nähdään, pää on pystyssä ja kädet toimii todella nopeasti. Tämä on Jarkon selkeä vahva puoli. Hän pystyy painostamaan kauniina pystypainilla kaverin mattoa. Mikä on taas Jarkon niin kaikista vahvin osa-alue? Mattopuolustus on todella kova. Hän luottaa siihen, että vaikka joutuu itse mattoon, niin pärjää. Mutta nyt onneksi kiinalainen sai varoituksen.
Ja tämä merkitsee sitä, että alahuikku pääsee yrittämään ensimmäisten pisteiden tekoa toden teolla. Jiang Sheng mattoon ja Jarkko Alahuikku, 23-vuotias opiskelija Ilmajoelta. Seppo Ylihannuksella valmennuksessa timanttia on hiottu ja siitä lähtee ensimmäinen vyörytysyritys ja sieltä yritetään hakea sitä ensimmäistä pistettä ja tuleeko se, eivät taida voimat riittää. Kaksi pistettä vyörytys, yksi piste sillassa pidosta, eli Jarkko sai erittäin hyvin tuon kaverin vasemman käden haltuun, se pystyy pitämään koko ajan kiinni. Kaksi pistettä rulli ja uudestaan pistetään kaveri siltatilanteeseen, pidetään 5 sekuntia piste lisää. Koko ajan tällainen leipoo ja nyt yritti kääntää toiselle puolelle, mutta 4-0 tilanne, erittäin hyvä alku Jarkolta. Jarkko Alahuikku on osoittautumassa odotusten arvoisiksi. Tilanne on taululla jo 6-0, 2x2+1 pistettä. Ovat antamassa suomalaiselle samanlaisen alun kamppailulle kuin minkä Marko Ylihannuksella viereisellä matolla äsken järjesti. Erittäin hyvin Jarkko pystyi käyttämään nykypainisääntöjen tämmöiset pienet kompakohdat hyödykseen, eli rullaus 2 pistettä ja siltatilanne piste lisää. Sen jälkeen uudestaan rullaus ja sama homma 3 kertaa perän jälkeen, 6 pistettä siitä. Eri taktisesti kypsää painia nuorelta mieheltä. Ensimmäiset 2:11 suomalaisen tahdissa lukemin 6-0 ja vielä on painiaikaa jäljellä 45 sekuntia ennen taukoa. Erittäin hyvin pysyy pystypaini kasassa, jakella kädet toimii koko ajan. Tässä vaiheessa on taktisesti kypsää, antaa ajaa vähän kulua ja pikkusen kerätä voimia seuraava jakso rynnistystä varten. Mikäli Alahuikku selviää tästä jatkoon, niin kuin tällä hetkellä näyttää, jatkossa kuitenkin vastus kovenee. Ja todennäköisesti vastaan tulee 2-kertainen olympiavoittaja Armen Nazarian Bulgariasta. Näin juuri, eli viereisessä lohkossa odottelee näinkin kovan luokan painia ja silloin aamupainien päätteeksi kyseessä on taistelu pääsystä 8 parhaan joukkoon, mutta tässä kamppailussa ensimmäinen jakso on mennyt selkeästi suomalaisen tahtiin. Tauko lähestyy 5 sekunnin kuluttua, ottelijat menevät valmentajiensa luokse ja Alahuikku johtaa ottelua puhtaasti 6-0. Mainittakoon vielä Jarkosta se, että Puolassa pitäisikin turnauksen Jarkko voitti elokuussa Nazarin, mikä on erittäin vahva näyttö ja uskon, että tällä kertaa Nazarin on pikkusen tarkempana. Ottelun toista jaksoa on painittu 44 sekuntia. Jarkko Alahuikku joutuu mattoon, sai varoituksen ja kiinalainen hakee junttaotteella kavennusta kamppailuun, joka on edelleen suomalaisen 6-0 johtolukemissa. Kovaa vääntöä matossa. Kyllä, Jake on vahva kyllä mattopuolustus, hän kyllä luottaa siihen. Ja hyvin usein Jake pystyy nousemaan vielä pystyyn tuota jakosta, matosta, eli pystyy hyödyntämään tämän oman puolustuksensa. Hän kamppaili raivokkaasti, vastaavalla tavalla erinomaisesti puolustaen eilen avausottelussaan Iranin Ali Ashkania vastaan. Nyt on kiinalaisella paikka ja siitä tulee kavennusta 3 pistettä ja 1 vielä päälle, joten ottelu tiivistyy lukemiin 6-4. 4 pistettä ehdotettiin. Ja hyvin passaa kravattiyrityksen suoraan siltaan. Todella kauniisti. 2 pistettä Jarkolle ja siltatilanteesta vielä piste lisää. Eli 9-4 pitäisi olla pisteen. Suomalainen on vääntämässä sittenkin ottelua itselleen, vaikka tuossa kiinalainen tuli jo vähän hätyyttelemään. Tilanne on Suomen kannalta hyvä. Koskaan ei kiinalaisille ole vielä tuota taululle 4 pistettä ilmestynyt, mutta Alahuikku ponnistaa äskeisellä suorituksella 6-9 ja lukemat ovat 9-3. Kyllä, 9-3, koska tilanne ajautui maton ulkopuolelle, niin jatketaan edelleen matosta. Tämä on nykypainin sääntöjä, mikä varmistaa sen, että matolta ei pakoilla. 6 pisteen johto, aivan kuten tauolla, kumpikin on tehnyt toisella jaksolla 3 lisäpistettä ja kyllä Alahuikun otteessa on sitä päättäväisyyttä, jolla tämä ottelu kaiken järjen mukaan hoidetaan voitokkaasti loppuun saakka. Hän lähtee nostamaan komeasti, voimaa on vielä Etelä-Pohjanmaan miehessä, mutta sitten tilanteessa jälleen kerran nykypainissa pyritään suosimaan yrittäjää, Jake lähtee hyvään mattonostoon, mutta kaveri koukistaa jalkaansa estäen selkeän nostoyrityksen. Varoitus ja suoritusliikkeestä tehdystä yrityksestä 2 pinnaa Jakelle, jatketaan matosta, eli tilanne pitäisi olla 11-3. Taululla kuitenkin vielä 9-3 toistaiseksi. Mattotuomarin ehdotus ei ole saanut sitten arvostelutuomarilta tai ylituomarilta vielä vahvistusta, mutta joka tapauksessa suomalainen johtaa kamppailua ja yrittää edelleen nostoa aktiivisesti matosta, mutta miehet komennetaan ylös.
painiaikaa jäljellä 40 sekuntia ja tämän aamupäivän menestyksekäs suomalaisaloitus on saamassa jatkoa, kun Jarkko Alahuikku taistelee 60-kiloisten sarjassa lohkovoitosta Yang Chengiä kiinalaista vastaan. Johtaa 6 pisteellä ja vielä 20 sekuntia on jäljellä painiaikaa. Jakela pysyy pakkakasassa hyvin, ei turhaa lähde höntyilemään kaverin työntelyyn. Siisin näköistä niin sanottua aktiivisesti passiivista painia. Kiinalaisen viimeinen yritys. Aikaa on jäljellä enää 15 sekuntia ja Alahuikku pakenee sen verran matolta, että kiinalainen saa 1 pisteen. Kyllä, just tässä vaiheessa nyt on Jarkolla mattopaini niin hyvä, että tuskin kiinalainen ei mennyt läpi ihan oikein. Ei siinä Jarkko varsinaisesti pakoile, vaan kaveri kyllä ei pyri otesuorituksiin, vaan pelkästään työntää, mikä nykypainin mukaan ei ole millään lailla palkittavaa. Viimeiset 5 sekuntia eivät enää tätä ottelun luonnetta miksikään muuta. Suomen Jarkko Alahuikku ottaa komean lohkon voiton 60-kiloisten sarjassa. On paininut 2 kertaa näissä kisoissa voitokkaasti. Sekä Iranin Ashkhani että Kiinan Sheng. Molemmat on lyöty suomalaisen toimesta. Ja Alahuikku on seuraavaksi menossa Nazariania vastaan taistelemaan pääsystä puolivälieriin. Hieno suoritus. Kyllä, todella kaunis suoritus. Ammattimiehen homma nuorelta mieheltä. Onneksi olkoon lohkovoitosta. Kerro, mitä mietit tuolla Molskilla ottelujen aikana? No, kiitos vaan, että ei siellä mitään. Sen kun yrittää tehdä vaan aina seuraavan pinnan ja miettii seuraavaa tilannetta ja elää siinä hetkessä, niin piste kerralla mennään aina ottelu tai tilanne kerralla. Että sillä lailla. Puhuit ennen turnausta, että hymy on huulilla, jos täällä saa hyviä matseja alle. Onko niitä tullut jo riittävästi? Ei ole vielä tullut riittävästi, että vielä ei ole ainakaan 10 parhaan joukossa. Seuraavaksi on tasausottelussa tulee vastaan Bulgarian Nazarian, että todella kova vastusta, että kaikki laitetaan kyllä peli. Voitit hänet elokuussa Puolan turnauksessa, mutta hän on moninkertainen arvokisavoittaja. Mitä ajattelet ottelusta etukäteen? Joo, tosiaan viimeksi voitin, että mutta kyllä kaveri lähtee varmaan, kun on 2-kertainen olympiavoittaja, niin suosikkina ottelu, että lähden tappelemaan joka ikisestä pisteestä ja kaikki laitetaan peliin, katsotaan sitten. Onneksi olkoon lohkovoitosta. Se näytti helpolta, mutta oliko se painijan kannalta sitä? No kyllä se nyt oli huomattavasti helpompi kuin tämä ensimmäinen ottelu, mutta ei koskaan saa olla niin kuin liian varma itsestään. Kyllä siinä piti semmoista tarkkuutta noudattaa kuitenkin. Tämä turnaus on lähtenyt hyvin käyntiin, mutta voittoja tarvitaan lisää. Miten itse koet seuraavat kamppailut? No seuraavan aika ratkaisivat on olympiapaikan kannalta, että voitto tuo paikan ja tappio pudottaa pelistä, että se on raakaa, mutta taistelemaan lähdetään. Tuntuuko siltä, että kunto on vielä kohdallaan ja voimia riittää? No toivottavasti se on vielä parempaan suuntaan menossa. Että ei se vielä kauhean hyvältä tunnu, mutta toivottavasti paranee vielä. Kiitos. 74-kiloisten tasauskierroksen ottelussa Suomen Marko Ylihannuksella kohtaa Japanin Katsuhiso Nagatan. Panoksena on paikka puoli välieriin, voittajalle se tulee ja samantien myöskin varma edustuspaikka Ateenan olympialaisiin. Ylihannuksella on paininut vakuuttavasti tässä turnauksessa tähän mennessä. Sveitsin Redobücher kaatui lukemiin 8-1 ja toisessa ottelussa Singh Rambir. Intialainen sai myöskin kokea, niin kuin äsken nähtiin, Ylihannukselan kovuuden. Ylihannuksella on suosinut kohtuullisen hyvä arpaonni tässä sarjassa. Japanilaisen ei pitäisi olla suomalaiselle mitenkään ylitsepääsemätön este. 6 vuotta sitten Ilmajokinen voitti maailman mestaruuden ja sen jälkeenkin esimerkiksi Sydneyssä on tullut olympiapronssia ja Seinäjoella EM-kisoissa samoin 3. tila. Siinä hakee Ylihannuksella jo ensimmäistä yritystä, ei pääse kuitenkaan vielä kunnolla ja kun 50 sekuntia on kamppailua painittu, niin edelleen tilanne on taululla 0-0. Tuomo Karila ja Topi Sillanpää ovat tuolla matokulmalla Ylihannuksella ja sillä tulee allepanosta 1. piste. Suomalainen johtaa kamppailua minuutin painin jälkeen 1-0. Ja tästä lähtee hänelle tyypillinen heitto, komea heitto, laajakaarinen heitto, 3 pisteen heitto ja 1 piste lisää. Ylihannuksella johtaa kamppailua nyt jo 5-0, joten mahtavan hyvä alku suomalaiselta tähän tasauskierroksen otteluun. Ja kun japanilainen laitetaan mattoon, niin Ylihannuksella pääsee jälleen
lisäpisteiden metsästykseen. Siitä vielä uudestaan upea, komea laajakaarinen heitto. 3+1 oikeutetusti suomalaiselle. Ja näin paini jatkuu. Ensimmäinen jakso on siis käynnissä ja kaikki mahdollisuudet maamme toisen olympiapaikan varmistumiseen ovat olemassa. Vyörytyksellä hakee väkivahva ylihannuksella lisäpistettä, mutta ei sitä saa sen sijaan. Javanilainen passaa hyvin ja tulee päälle. Hän kaventaa ja tilanne on tällä hetkellä 5-1. Ja siitä Javanilainen yrittää vyöryttää lisää ja 1-2 lisäpistettä tulee, joten tilanne kaventuu. Nyt on ylihannuksella kova paikka. 1.5 minuutin painin jälkeen japanilainen on tullut 2 pisteen päähän. Ensimmäisessä ottelussa ylihannuksella varoi hieman kyynärpäätään. Ja tässä lähtee kunnon komea vyöritys. Siihen laittaa Katsuhisonakata ison vaihteen silmään. Ja ylihannuksella komennetaan vielä mattoon, joten tilanne kiristyy. Toinen ottelu saman päivän aikana. Tässä ei ole ollut kuin 2 tuntia väliä, joten koville kamppailijat joutuvat. Ja jälleen vyöryttää japanilainen. Siitä tulee lisää pisteitä. 2 pistettä ja näin tilanne on 5-5. Nyt näyttää pahalta. Nagata kääntää junttaan. Ylihannuksella puolustaa ja miehet komennetaan ylös. Ei vielä. Edelleen hakee siinä ylihannuksellasta japanilainen otetta, mutta sitten aika loppuu ja Tuomo Karila näkee tuolta maton reunalta, että tilanne on entistä tiukempi. Kamppailu on käynnissä, miehet jatkavat pystypainilla. Ensimmäistä jaksoa on jäljellä vielä 2 minuuttia ja 1 minuutti ja 5 sekuntia. Ja tuo ylihannuksellan vahva johto, 5 pisteen johto on nyt sitten huventunut, joten lisäsuorituksia tarvitaan, mutta toivottavasti Etelä-Pohjanmaan miehestä löytyy vielä tulta ja tappuraa, sitä tarvitaan. Mikään mahdoton ottelu tämä ei ole hoidettavaksi, sen kaikki tietävät suomalaiset painin ystävät. Ja nyt ylihannuksella hyvä ote, pääsee taakse, takavyön nosto ja siinä olisi heiton paikka, mutta riittääkö voima ja yty, kovaa yrittää suomalainen, mutta japanilainen puolustaa vahvasti. 1 piste kuitenkin ylihannukselle alle panosta ja näin tilanne on 6-5. Ja sitten siitä vielä, nyt kaikki peliin, tässä on mahdollisuus ratkaista, komea heitto, tulee upea heitto ja siitä pitää tulla 5 pistettä ja 1 vielä päälle, joten ylihannuksella karkaa 12-5 johtoon, kyllä vielä löytyy. Värkeissä varaa ylihannuksella näyttää, että nämä kisat ovat hänelle suotuisat ja nuo lukemat 12-5 helpottavat kyllä tilannetta kummasti ja matosta vielä pääsee sitten suomalainen jatkamaan. Ensimmäinen jakso on ollut rajua painia 2 isolla suorituksella. Ylihannuksella on kuitenkin päässyt ottelussa hallitsevaan rooliin ja 19 sekuntia on vielä tätä ottelun ensimmäistä jaksoa jäljellä. Tässä on vahvaa, hyvää suomalaispainia ja muistettakoon edelleen sekin, että Juha Ahokas on jo varmistanut Ateenaan 1 paikan, kun ylihannuksella pyrkii vyörytyksellä lisäpisteeseen. Aika kuitenkin loppuu ja tauko alkaa. Ensimmäinen jakso suomalaiselle komeasti 12-5. Tuomo Karila ja Toivo Sillanpää jakavat siinä nyt sitten ohjeita ja hierovat lihaksia, kun katsotaan vielä uudelleen Marko Myhi ylihannukselan väkivahva suoritus. Armoa ei tunneta idän ihmettä vastaan, kun siitä kajahtaa 5+1 komea heitto ja sillä suomalainen johtaa siis nyt sen turvin jälleen 7 pisteellä. Japanilainen painaa kuitenkin ylihannuksella mattoon ja ottaa siitä lisäpisteitä 2 kappaletta. 3 tulee, 12-8 kaventaa nyt sitten puolestaan Nagata, joten kamppailu kiristyy. Ja tässä käydään loppuun asti kyllä huimaa taistelua tämän ottelun voitosta. Samaan aikaan matolle odotellaan myöskin Jarkko Alahuippua toiselle viereiselle. Hän ei ole kuitenkaan sinne vielä ilmestynyt. Meillä on sama tilanne sitten kuin ylihannuksella japanilaista vastaan. Voitolla 8 joukkoon ja ensi kesäksi arvokisoihin. Japanilainen hakee käsivartta, mutta ylihannuksella puolustaa hyvin tilanteessa, jossa painiaikaa on jäljellä vielä 2.5 minuuttia.
Mikäli tilanne on tasan 6 minuutin jälkeen, silloin mennään jatkoajalle. Kerrasta poikkimenetelmällä maksimissaan 3 pisteeseen asti, mutta edelleen ottelu on suomalaisen hallussa. Ylihannukselan täytyy kuitenkin kestää vielä reilut 2 minuuttia. Siinä ajassa ehtii tapahtua vaikka mitä, ja todennäköisesti kohta nyt sitten tuomarillakin jo mattotuomarilla käsi heiluu sen merkiksi, että Ylihannuksella uhkaa komennus mattoon, mutta vielä tuo tilanne ei aivan sellaiseksi muutu. Pystypainilla tässä nyt sitten haetaan ratkaisua, kunnes pilli soi sen merkiksi, että Ylihannuksella komennetaan tilanteessa takaisin maton keskelle, ei vielä suinkaan mattoon. Painiaikaa jäljellä reilut 1,5 minuuttia, ja nyt Ylihannuksella pyrkii siinä horjuttamaan japanilaista. Nakata kuitenkaan ei anna periksi. 1,5 minuuttia jäljellä. 4 pisteen johto ja hyvä yritys jälleen kerran suomalaiselta tilanteessa, jossa edelleen väännetään tiukasti tämän lohkon voitosta. Kovaa kamppailua. Lohkovoitto tietysti molemmilla jo on, ja nimenomaan tasauskierroksella kamppaillaan puolivälieräpaikasta. Jälleen horjuttaa Ylihannuksella vastustajaansa. Aika tekee työtään myöskin suomalaisen hyväksi. On jäljellä vielä 1 minuutti 5 sekuntia. Se täytyy myhin kestää, mutta niin kuin tässäkin kamppailussa on jo nähty, lyhyessä ajassa voi saada aikaan hienolla heitolla vaikka 6 pistettä, joten loppuun asti täytyy yrittää, mutta hyvältä tämä tilanne näyttää. Aktiivista painia molemmilta, joten mattokomennuksia ei ole vielä toistaiseksi toisella jaksolla nähty. Ja tiukasti tappelee Ylihannuksella verissä päin. 40 sekuntia on jäljellä kamppailua, jossa on siis panoksena paikka puoliväli eriin. Mikäli Ylihannuksella sinne menee, hänellä on huomenna edessään sitten mahdollisesti jopa 3 kamppailua. Ensiksi puolivälierä ja sitten välierä, jos voitto tulee, ja siitä sitten jatketaan mitalikamppailuihin, loppuotteluun tai pronssiotteluun oman menestyksen mukaan. 20 sekuntia jäljellä, ja tuntuu siltä, että Ylihannuksella kestää loppuun asti. Vielä on pinnistettävänä viimeiset 10 sekuntia, mutta 4 pisteen johto on siivittämässä suomalaista. Paha yritys tulee vielä, mutta sen Ylihannuksella kuittaa. Ja siinä jo riemuitsee ottelun voitosta. Se varmistuu näillä hetkillä pisteen 12.8. Marko Ylihannuksella ottaa Suomelle Ateenaan 2. painin edustuspaikan. Ja näin suomalainen jatkaa 8 parhaan joukkoon tässä 74-kiloisten sarjassa. Huomenna hänellä on edessään kova ottelu heti aamulla. Siinä vielä loppurituaalit. Ja Ylihannuksella kamppailee yhä menestyksestä. On mukana myöskin Ateenassa. Kunnon ajoitus on onnistunut hyvin, ja suomalainen on urakkansa tämän päivän osalta tyylikkäästi hoitanut. 60-kiloisten sarjassa Jarkko Alahuikku on saman haasteen edessä, jonka Marko Ylihannuksella selvitti voitokkaasti. Vastassa on Bulgarian Nazarian, mies, jota ei tarvitse painiväelle juurikaan esitellä. Armen Nazarian on moninkertainen arvokisojen voittaja, puolustaa maailmanmestaruutta täällä. Alahuikku on selvä haastaja kamppailussa, joka on käynnistynyt, mutta täytyy muistaa, niin kuin nuori suomalainen itsekin totesi, että elokuussa Puolassa suomalainen selvitti ottelun voitokkaasti. Tuomo Karila on tullut myöskin tänne rinnalleni selostamoon tuo voitokkaan Marko Ylihannukselan ottelun makean voiton jälkeen. Vieläkö meidän joukkueellamme riittää voimavaroja myöskin tämän tasoista painia vastaan? Nyt täytyisi riittää, ei vaihtoehtoja. Se, että Jake teki Puolassa tosiaan erittäin hyvän sylille menon ja taitto kaverin siltaa, ja tästä kaverit semmoinen liike tehtynä, niin se kertoo paljon jo. 55 sekuntia alusta on mennyt. Alahuikulla ei ole toistaiseksi vielä mitään hätää. Ensimmäinen minuuttikin täyttyy, ja tilanne on yhä 0-0. Se, että Nazarin parhaimpia puolia on junttanosto, se on todella rajukki, pelkää sitä ja Jake tietää sen tasan tarkkaan, mutta onneksi meillä on hyvä valtti sitä vastaan, niin oma mattu puolustus. Alahuikku on tässä turnauksessa tähän mennessä selvittänyt nämä tilanteet, johon hän nytkin joutuu. Komennetaan mattoon, ja tässä ensimmäinen todellinen ja haaste, ja juntaa haetaan. Kyljet kiinni tiukasti nyt, Jake. Todella tiukasti kyljet kiinni.
Nazarin pystyy vaihtamaan puolia todella nopeasti, että Jake pitää elää, kuten nähdään, vaihtaa puolia, mutta Jake on mukana. Ei, hetken hervannus. Ei lähde vielä, vaikka kovasti yrittää bulgaarialainen suomalaista vastaan, niin mattopuolustus pitää edelleen nuorella Etelä-Pohjanmaan miehellä puolen vaihtoa ja junttaa hakee Nazaria, mutta ei lähde alahuikkuun ja tässä on suomalaista sisua parhaimmillaan. Loppuun asti täytyy vielä yrittää, paha paikka ja siitä vääntää väkisin avauspisteet, 3 pistettä Nazarian kuitenkin. Väki vahva, todella vahva kaveri, pystyy pitkällä vahvalla selän nostamaan loppuun asti, saattaa liikkeen. Tuossa oli voimasta kysymys. 2 minuuttia painittu lähestulkoon ottelun ensimmäistä jaksoa. 3 pisteellä johtaa Nazarian tätä ottelua, mutta vielä yli Hannukselan jatkoksi toivotaan alahuikulta samanlaista taistelua. Edellisessäkin kamppailussa nuo voimasuhteet vaihtuivat nopeasti ja pisteitä tuli ropisemalla puolin ja toisin. Viimeinen minuutti avausjaksolta on jo hyvän matkaa edennyt ja paini aikaa ennen taukoa jäljellä 40 sekuntia. Nyt vaadittaisiin aika aikamoista tahdin muutosta, kunnon spurtti tuohon, niin saataisiin kaveri mattoon ennen taukoa ja sen jälkeen huilaamaan, mutta ei taida ihan paukut riittää tällä hetkellä siihen. Kuten nähdään, Nazarianin pystypaino on todella tasapainoista, leveällä jalka-asennolla pystyy koko ajan työskentelemään ja painostamaan kaveria zonen alueelle. Ja siinä on myös tekemisen makua koko ajan. Siinä saa kaveri pelätä, kun vedetään kravattiliikettä, yritetään tehdä ja välittömästi puikkaamaan yrittää samoin. Että tämä on hyvännäköistä painia kyllä. Tuota yhtä suoritusta lukuun ottamatta miehet ovat kamppailleet tasaväkisesti 3 pisteen johdossa. Ollaan menossa tauolle, mutta nyt sitten alle panosta. Se oli jakelta tämän niskalenkin yritys, vähän silmäripsiliike, mutta tuossa vaiheessa uskas ottaa pienen riskinkin. Ensimmäinen jakso on painittu ja suomalainen menee sinne Pasi Sarkkisen ja Juha Virtasen luokse bilvoitusta hakemaan. Ja Nazarianinkin nurkkauksessa käy kyllä kovaa kuhina samaan aikaan, kun tauko etenee. 3 minuuttia vielä jäljellä. Mitä alahuikku voi vielä tehdä Tuomo Karila? Uskon, että nyt Virtanen antaa kyllä Jakelle semmoista, että pikkusen tahtia lisää pystyssä ja yrit sylille menoa. Se on Jaken parhaimpia liikkeitä, vaikkakin tämmöinen pituusero Jaken hyväksi, hän on pitkä, eli siinä on äärimmäisen vaikea päästä puikkaan, mutta uskon, että Jake yrittää puikkia, saada alle mattoon kaverin siitä ja sitten kova rulli päälle. Ja kamppailu jatkuu. Paljon on painetta koko ajan päällä, pyritään pitämään tiukka pystypaini, kuten nähdään, yhteen käteen tiukasti kiinni ja sylille meno yritys on aika hyvä. Tällä hetkellä on eduksi painia nimenomaan reunatilanteita, jotta saadaan kaverille varoitus ja itse piste. Nykysäännöt sanoo, että jos paetaan tilanteessa pois matolta, niin siitä hyvitetään. Sen takia koko ajan pyritään painostamaan zonen alueella. Käsi heiluu sen merkiksi, että alahuikku on joutumassa jälleen mattoon. Nyt on äärimmäisen tärkeää pitää tili puhtaan, että yhtään ei saa lähteä rullia eikä junttaliikettä. Jakella on myös varastossa aika hyvä tämmönen matosta karkaus. Katsotaan, nyt on aika pystyasento, pyrkii siihen. Sulki kainalo hyvin, mutta ei pääse nousemaan kyllä pystyyn tosta. Hyvin pitää kyljen kiinni. Aikaa kuluu sopivasti. Puolustus taitaa pitää. Aika todella hyvä mattopaino kyllä Jakelta. Vaihtaa juntaksi. Edelleen suljetaan kylki sieltä. Ja päästään puikkaamaan. Aika hyvä yritys. Todella teknisesti hyvä paine. Siitä ei kuitenkaan vielä pistettä, mutta tilanne vähän helpottaa. Nyt on ratkaisun hetket lähestymässä ottelussa, jossa alahuikku ja Nazarian väätävät 8 joukkoon päästä. Yritys tuli oikein hyvään rakoon tuossa. Nazarian on kyllä hyvä kravattiote tällä hetkellä, mutta hän tietysti pelkää sitä, jos lähtee löymään kravattiin, saattaa kaveri paistata ja päästä tasoihin. Ja siitä tulee lisäpisteitä, niitä tulee 3 kappaletta. Armen Nazarian on siirtymässä nyt lähestulkoon jo tavoittamattomaan johtoon. 1.36 painittu toista jaksoa. 3 pisteen kravatti, matolta ulos. Ja jatketaan edelleen. Ahaa, pystystä jatkuu. Erittäin hyvä. Nyt vaadittaisiin kyllä Jarkolta todella voimakasta pystypainia ja riskinottoa ehdottomasti.
pisteitä olisi hyvä saada tässä tilanteessa, koska kuitenkin tavallaan myös olympiapaikoista, mitä muistaa, että voitto takaa pääsyn 8 parhaan joukkoon, mutta 10 parhaat saa olympiapaikan Atenan olympialaisiin, ja siihen vaadittaisiin kyllä Jakelta muutama pistesuoritus. Toivottavasti nyt riittäisi voimat edes siihen, että tavoitteet täytyy asettaa tulevaisuuteen tällä hetkellä, ja pisteet ehdottomasti olisi saatava tilille. 6-0 tällä hetkellä, kun viimeinen minuutti on jo käynnissä. Alahuippu on kamppailut hyvin tässä turnauksessa tähän mennessä. Paini lohkovoittoon, otti 2 voittoa, mutta Armen Nazarian on sen luokan tekijä, että hän on tällä kertaa koitumassa vielä nuorelle 23-vuotiaalle suomalaiselle ylitse pääsemättömäksi esteeksi. Alahuippu on taistellut hyvin kynsin hampain, niin kuin läpi tämän turnauksen. Ja harmittavaa on se, että jos olympiapaikkaa näillä näytöillä ei tule, se on siinä kiikun kaakun niin kuin puhuttiin. Tämä on kiikun kaakun tällä hetkellä, mutta täytyy muistaa, että vastassa on 2-kertainen olympiavoittaja, maailmanmestari ja taitaa olla jopa, ettei 5-kertainen Euroopan mestarikin, että ei todellakaan huonolle miehelle olla häviämässä, mutta nyt pitäisi vielä pyrkiä saamaan se piste. Ei missään tapauksessa mitään ongelmaa, mutta näin vain käynyt, että tällä kertaa aika on armoton ja ottelu päättyy. Armen Nazarian kukistaa Jarkko Alahuikun ottelussa puhtaasti 6-0. Menee 8 parhaan joukkoon ja Alahuikun sijoitus on siellä 10 tuntumassa tässä turnauksessa. Kelpo painia ja tulevaisuudessa odotamme häneltä lisää. Ehdottomasti. Tänne tulee varmasti näkemään kuulemaan Jaken painista. Toivottavasti jo Atenassa. Suomalaisten kommentit noista aamun toisista ottelusta kuulette ja näette pian ykkösellä alkavassa urheiluruudussa. Lisää tulee vielä kakkosella kello 21.50. Nyt käynnissä on raskaan sarjan loppuottelu illan päätteeksi. Sinisissä painiva Unkarin Mihalidiak Bardos on hätää kärsimässä, kun Venäjän johdossa oleva Hassan Barojev johtaa ottelua 1-0 ja nappaa tästä toisen pisteen. Ja uudestaan. Ottelu on jo jatkoajalla ja sen viimeisellä minuutilla jatkoajan alkuun ristivyötilanteesta. Unkarilainen sai kavennuspisteen, mutta Venäjän Barojev on edelleen kiinni maailman mestaruudessa. Miehet vääntävät voimiensa äärirajoilla. Tuleeko Deak Bardosille finaalitappio jälleen EM-kisojen tapaan? Ja tässä vaiheessa yksi lisää piste, ratkaiseva piste. Venäjän Hassan Barojev on maailman mestari. 55-kiloisissa Puolan Darius ja Blomski otti kultaa. 66-kiloisissa Manuhari Kirkveeliä Georgiasta ja 84-kiloisissa Israelin Tsisiasvili oli ykkönen. Kiitämme teitä seurastanne. Palaamme ääneen huomenna kakkosella alkaen kello 19. Näkemiin Ranskasta. Viikko sitten täällä kakkosella MM-painien päivän suomalaisnimi. Hän selviytyi vakuuttavilla voitoillaan 8 joukkoon ja hankki samalla paikan Atenan olympialaisiin. Ensiksi yli Hannukselan kynsiin joutuu Intian Singh Rambir. Komea laajakaarinen heitto tuo ansaitusti pisteitä 5+1. Niillä suomalainen sinetöi 12-0 voittonsa ja samalla alkulohkossa ykköstilan. Aamun tasauskierroksella on katkolla puolivälieräpaikka ja jälleen heilahtaa. Samanlaisen kohtelun saa Japanin Katsuhiko Nakata. Lopulta voitto 12-8. Vieläkö nälkää riittää? Kyllä, totta kai. Korealainen tulee huomenna vastaan, että kyllä tässä taistellaan mitalinkilto silmissä. Oletko valmis 3 otteluun huomenna? No pakkohan se on olla. Että kyllä nälkää riittää ja taistellaan varmasti lujasti huomenna. Jarkko Alahuikku yrittää samaa ja vääntää lohkovoitosta Kiinan Yang Chengia vastaan. Tästä tulee yhteensä 6 pistettä ja näin Alahuikku on parempi 9-3. Pääsystä 8 joukkoon vastaan asettuu moninkertainen arvokisavoittaja Armen Nazarian. Lopulta tappio tulee 0-6, mutta nuorukainen esiintyi lupaavasti voittaen siis kiinalaisen ja iranilaisen. Minkälaista uskoa tulevaisuuteen tämä turnaus kuitenkin on sinulle antanut? No, kyllä täältä taas yksi maailmanluokan päänahka jäi, mutta kyllä karvas maku jäi suuhun, että kyllä täältä enemmän tultiin hakemaan. Mitä aiot tehdä seuraavaksi, koska sinut nähdään taas Moskilla? Viikon päästä Bundesliga-ottelussa.
Palataan vielä eiliseen myöhäisiltaan, kun Juha Ahokas meni ristivyöstä tauon jälkeen johtoon puolivälierässään Mihaly Dagbardosia vastaan. Raskaan sarjan EM-finaalin uusinnassa unkarilainen kuitenkin tämän jälkeen tasoittaa nopeasti ja syöttää lopulta nurmalaiselle karvasta kalkkia 3 pisteen takavyöheitollaan. Tappiosta huolimatta Ahokas on siis jo aiemmin sinetöinyt olympiapaikkansa. Karri Toivola toimii mattotuomarina 66-kiloisten finaalissa, jossa jatkoajan ristivyötilanteessa Manu Harik Virpelia ratkaisee riemukkaasti Georgialle maailmanmestaruuden. Muut kultamitalit menevät Puolaan, Israeliin ja Venäjälle. Päätöspäivän tapahtumat huomenna kakkosella kello 19. Sitten kotimaiseen liigakiekkoon. HPK ja... Hän on varmistanut lauantain toisen voittonsa, selvinnyt Atenan kesäkisoihin ja tässäkin turnauksessa loppusuoralle. Ylihannuksella painii vakuuttavasti heti aamulla, kun hänen kynsiinsä joutuu Intian Singh Rambir. Komea, laajakaarinen heitto tuo ansaitusti pisteitä 5+1 ja niillä suomalainen sinetöi 12-0 voittonsa ja samalla lohkonsa ykköstilaan. Aamun tasauskierroksella on katkolla puolivälieräpaikka ja Atenan lippu ja jälleen heilahtaa. Samanlaisen kohtelun saa Japanin Katsuhiko Nagata ja lopulta voitto 12-8. Kyllähän sitä varmaan paistui läpi, että se oli tärkeä ottelu. Puolijat toisin vähän niin kuin tuli munauksia ja kohtalaisen helppoja pinnoja. Mutta kuitenkin oli koko ajan semmoinen tunne, että tämä tästä hoituu. Että niin kuin sitten hoituukin. Jarkko Alahuikku yrittää samaa temppua ja vääntää tässä lohkovoitosta Kiinan Yang Chengia vastaan. Tästä tulee yhteensä 6 pistettä ja näin Alahuikku on parempi 1-8 joukkoon vastaan asettuu tuttu junttaspesialisti Armin Nazarian. Lopulta puolustus murtuu ja vaikka Alahuikku kukisti kuukausi sitten tämän moninkertaisen arvokisavoittajan, niin silti nyt tulee tappio 0-6. Miten tämä kamppailu erosi siitä Puolan turnauksen kamppailusta, jonka sinä voitit? No silloin Puolassa pääsin pari kertaa päätä hyvin syöttämään ja sieltä puikkaamaan syliksi, että tällä kertaa kaveri ei antanut siihen kyllä mitään mahdollisuutta ja käytti ne tilanteet, mitä sai. Tämä oli tulos tällä kertaa. Illalla Israelin Tsitsiasvili voittaa 84-kiloisten finaalissa Ruotsin Abrahamianin. Päivän muut mestaruudet menevät Puolaan, Georgiaan ja Venäjälle. Päätöspäivä kakkosella huomenna kello 19. Jääkiekon SM-liigassa tavoitteli menestystä. Hyvää iltaa ja tervetuloa seuraamaan painin maailmanmestaruuskilpailuja. Täällä Ranskan Kreteissä Pariisin kupeessa viimeisenä päivänä Suomella on jäljellä vielä 1 valttikortti. Marko Ylihoksella ja Pasi Sarkkinen marssivat suomalaisedustajina puolivälieräotteluun Ranskan MM-painien pääpäivän. Ilmajoen mies on Suomen viimeinen mitalitoivo tässä turnauksessa, jossa toistaiseksi paras saavutus on Juha Ahokkaan 7. sija. 6 vuoden takainen maailmanmestari kohtaa ottelussaan Jin Soo Kimin, korealaisen, jolla on 2 vuoden takainen pronssimitali 76-kiloisten sarjassa. Luvassa on kova taistelu ja voittajalle paikka välieriin ja 4 joukkoon. Tuomo Kala, asiantuntija. Mitä sinä sanot Marko Ylihannukselan mahdollisuuksista tässä ottelussa? No, sanot Marko, tämä normaali omaan kilpailusuoritukseen, niin täysin voittaisi olla kaveri, mutta töitä saa tehdä rajusti. Ja ottelu alkaa.
kaksi kertaa 3 minuuttia. Välissä 1,5 minuutin tauko ja tarvittaessa 3 minuutin jatkoaika. Tässä on kyseessä siis pääsy mitaliotteluihin. Jos Ylihannuksella voittaa tämän kamppailun, hänellä on edessään tänään joka tapauksessa 2 ottelua. Välierän lisäksi illalla sitten pronssiottelu ja myöskin vaihtoehtona tietysti pääsy kultamitalikamppailuun. Mutta ensimmäinen 1,5 minuuttia on painittu ja Ylihannuksella on aktiivinen. Kyllä, Myhinäkin haki tavallista tämmöistä käsivetoa, mistä pääsee suoraan sylille. Tietysti korealainen tuntee Myhin tyyliä aika hyvin ja aiemmin painittu. En osata aika tarkkaan ottaa, kuten nähdään. Hyvin varovainen alku. Ja varmasti korona tietää myös sen, että Myhinä mattopaini on ihan ehdoton valtti. Siihen pieni ryyk tulee, nähdään tahtia kiristään, jotta saadaan kaveri alle ensimmäisen mattoon. Ylihannuksella on tässä turnauksessa tähän mennessä voittanut 3 ottelua. Jos samanlainen saavutus vielä toistuu, silloin tie on auki sarjan mestaruuteen ja alle panosta tulee komeasti ottelun ensimmäinen piste Suomen Ylihannukselalle. Mattotuomari näyttää hieman jalkaa mukana. Hivenen on jalat mennä sekaisin, mutta kyllä piste tulee niin kuin kuuluu tullakin. Todella kaunis tämmöinen allepano. Nyt pitäisi päästä kyllä ilman muuta rullaamaan. Kaveri sulkee kyljet hyvin. Myhin joutuu tekemään töitä. Saa nähdä, saa kunnon ottoa haettua. Hakee ehkä jopa juntta tai sitten aika kuitenkin tähän tilanteeseen loppuu. Tuomari komentaa miehet ylös. Tuo saadaan erittäin kaunis tilanne. Hyvin paino siirretään kaveri oman painopisteen ulkopuolelle päin saman loppuun asti ja pistiitä. Sarkkinapuna tuolla maton reudalla kokenut Toivo Sillanpää, suomalaisen painin vuosien aikainen vaikuttaja, valmentaja. Ja nyt jälleen miehet pystypainissa. Ensimmäistä jaksoa on painu 1.45. Erittäin hyvä alku Myhiltä. Todella hallittua, rauhallista painia. Pakka pysyy kasassa, kädet hyvin mallillaan. Ja tosiaan näitä erittäin räjähtäviä suorituksia, mihin pystyy parhaimmillaan tekemään, nähty ensimmäinen. Tempoari erittäin hyvin hallitaan tilannetta. Saatetaan kaveri ja maton reun. Hallitaan sieltä. Totta, tuomari pikkusen komennettua korealaista varmaan. Pitäisi kohta puolin sininen käsi nousta. Myhi on selkeästi hallinnut tätä pystypainia. Nyt käsi heiluu sen merkiksi, että suomalainen... Tässä taisi nähdä, että tietysti ihmisillä on erilaisia näkemyksiä asiasta, mutta jokaisen subjektiivinen kokemus vaikuttaa paljon aina, kun ihmisilmä arvostelee. Suomalainen joutuu mattoon ja näin 35 sekuntia vielä ensimmäisellä jaksolla on kestettävää. Ja tässä on mahdollisuus korealaiselle Jin Soo Kimille ottelun tasoittamiseen. Ja Ylihannuksella valmistautuu puolustautumaan kovassa taistelussa puolivälieräottelussa 74 kiloisissa Kretein MM Molskilla. Tässä taistellaan pääsystä mitikamppailuun. Korealaista huomautetaan hivenen liian aikaisesta lähdöstä. Tämä on tarkkaa peliä, jotta saadaan mahdollisimman hyvä asenne tuomarin viheltyä. Myhi kerkesi hyvin toimimaan, kädet haltuun, pidetään puolustuskasassa. Alarullia, takavyö nostaa näin hakevan. Vasemmalta vauhtia ja yrittää kääntä rullia. Ei lähde, vaan lähteekö eikstä? Pinnanrulli pitäisi tulla, pinnanrulli. 1-1 on tilanne tällä hetkellä, kun Korean Kim on ottanut vyörytyksellä tasoituspisteen. Ensimmäistä painijaksoa jäljellä vielä 10 sekuntia ja tiukkaa taistelua jatkuu varmasti myöskin toisella jaksolla vielä 5 sekuntia. Ja tässä ei enää säpisteisiin ennätetä puolin eikä toisin. 3 minuuttia on painittu ja kamppailu on tasalukemissa. Nähdään korealaisen vyörytys. Todella hyvä tämmöinen hyppirulli, missä lähdetään nopealla puolen vaihdolla vetämään kaverin mukaan. Myhin seuraa sen verran hyvin, että saa kädet suorana vietyä rullin loppuun asti. Eli jos kyynärpään kautta mennään tai mennään sillatilanteen kautta, silloin tulee 2 pistettä. Tämä ei selkeä 1 pisteen suoritus. Vuonna 2001 Korean Jin Soo Kim paini pronssia, kuten todettua, Marko Ylihannuksella, jota kuvaruudun oikeassa reunassa huoletaan. Voitti 97 maailmanmestaruuden, otti Sydneyssä pronssia Olympiamolskilla ja viimeisimmän Euroopan mestaruusmitalinsa Seinäjoelta 1,5 vuotta sitten. Toinen jakso alkaa. Hyvin Myhi hakee kättä taas haltuun ja vähän samantyyppistä liikettä kuin ensimmäisen jakson nähtiin, taitaa olla tulossa. Pieni semmoinen rytminvaihdos olisi paikallaan, jotta saataisiin mattovuoro aikaan. Aina hyvä, Myhi lähtee liikuttelemaan erittäin.
Ylihannuksen parhaimpia puolia kyllä on tämä vakaa pystypaini, eli myhistä on äärimmäisen vaikea tehdä pisteitä ja tarpeen tulle myy pystyy kyllä näihin räjähtäviin suorituksiin. Irtoa, noin. Huomautettu korealaista. Molemmat tietää tilanteen. No niin, nyt näyttää hyvältä, nyt näyttää hyvältä. 29-vuotias liikuntapaikkojen hoitaja Ilmajoelta Marko Ylihannuksela on pääsemässä aktiivisempana nyt yrittämään matosta niitä kahta puuttuvaa pistettä. Varsinaisella painiajalla tarvitaan 3, että ottelu päättyy. Ja tässä on kyllä mahdollisuudet nyt Ylihannukselalla. Yksi ottelun ratkaisuhetkistä on käsillä. Korjolaisen parterre-asento matolla on varsin pysty, eli kenties on pystyyn tulossa. Tuomari huomauttaa siitä. Saadaan vähän reilummat lähtökohta näin. Kädet päälle, hyvä alku myöltä. Hyvin kerkeen mukaan. Kädet on kiinni jo. Ja siitä haetaan näille johtopistettä. Marko Ylihannuksella vääntää ja yrittää nostoa, mutta korealainen puolustaa. Jin So Kim ei ole toistaiseksi antanut vielä pesi, mutta vielä on voimia Suomen miehellä. Saako hän otteen ja pystyykö nostamaan? Täyttää siltä, että Ylihannuksella ei tuossa tilanteessa kuitenkaan pysty Kim ja vastaan siihen, mitä haettiin. Niin, lähti hakemaan selkeästi takavyön nostoa, mutta korjalainen tiestään päällä pystyy hyvin, kuten nähdään tässä näin päällä, pystyy painamaan niin, että tasapaino pysyy kaukana eikä päästä siirtämään kunnon vetoasentoa. Nyt vaaditaan edelleen selkeätä muutosta, jotta ei myhiä huomautettaisi tästä rauhallisesta pystypainitemposta. Pelin henki on noin selvä, tarvitaan taas. Ja sitä yrittää aktiivisesti Ylihannuksella. Jommankumman ottelijan tie nousee näissä kisoissa pystyyn tappion myötä. Toinen jatkaa mitalikamppailuihin ja 2 ottelua on vielä odottamassa. Aamupainien päätteeksi painitaan vielä tämän sarjan välierät, mutta minuutti on jäljellä ja tilanne on edelleen 1-1. Myhiä huomautettiin. Se painiystäville tiedettäköön, että jos Myhi saa nyt painostettua korealaisen varoituksen, niin silloin jatketaan ristilyä tilanteesta, mikä varmasti olisi Myhille. Näin kuitenkin Myhille annetaan hivenen matalasta ottolaisennosta huomautus ja korealainen pääsee yrittämään päältä. Nyt äärimmäisen tärkeää pitää tili puhtaana. Varoitus meni toisinpäin kuin, tai huomautus toisinpäin kuin toivottiin. 44 sekunnin aikana Jin So Kimillä on puolestaan nyt oivatilaisuus ottaa voitto suomalaisesta. 40 sekuntia jäljellä, 2 pistettä ainakin pitää tehdä. Vyörytyksestä sellainen on mahdollista. Saa vedettyä korealaisen kädet hyvin hallussaan. Nyt päästään varsinaiseen rullitilanteeseen. Tarkkuutta. Meinaan hyvä rulli oli korealaisella. Lähtee hakemaan, mutta Ylihannuksella puolustaa vielä. Vielä kestää suomalainen matossa, kun korealainen vääntää voimiensa äärirajoilla. 14 sekuntia enää ja edelleen Marko Ylihannuksella on vahvempi kamppailussa ja selvittää tuon tukalan tilanteen. Erittäin hyvä mattopuolus, todella hyvä. Tässä todennäköisesti päädytään nyt jatkoaikaan, mikä käynnistyy ristivyöllä. Kumpainen kerää hivenen voimia. Varmasti ajatukset kohdentuu ristivyö tilanteeseen. 9 sekuntia kuitenkin vielä toiselta jaksolta. Painitaan pystystä. Ja saman tien kello käy tuolla. Kuvaruudussakin sen näette ja miehet eivät tee mitään. Joten näin tämä 2 jaksoa on painittu tasatuloksessa 1-1. Ja tässä nähdään vielä tuo Ylihannukselan vahva esitys. Tosi vahva esitys, hyvin pelaa mukana siinä. Kyynärpäällä saa pidettyä vielä ja lantion kääntää tuota noita, pysyy vatsapuoli mattoa kohti. Ja sitten mennään ristivyötilanteeseen. Se on painin suola. 1-1 tilanteessa miehet siihen joutuvat. Ja minuutin sisällä jompikumpi ottaa tästä tilanteesta pisteen. 1 ei kuitenkaan vielä riitä. Tämä jatkoaikakin painitaan sinne 3 pisteeseen saakka tai 3 minuuttiin saakka ja nyt huomautetaan korealaista. Ei saa polvia koukistaa liikaa. Tietysti tässä on hyvin paljon tuomarin on tärkeä rooli tässä, jotta saadaan tasapuolinen lähtö molemmille.
Tässä on paljon taktikoinnin varaa. Tarkoituksena pitää molemmat jalat viivalla, jotta lähdetään tosiaan niin tasapuolisesta tilanteesta. Noin korealainen saa ottaa ensimmäisen otteen. Myhjön tarkkaa pitää nyt pikkusen liian tiukkaa antaa ottaa. Korealaisen tulee hellittää otetta, jotta ylhäännöksen saa kunnon otteen. Ihan oikeutusti ylihannuksella huomauttaa ylituomarille, että ote on liian tiukka. Nyt sormet yhteen ja sieltä lähtee. Ja tästä vääntää jompikumpi itselleen pisteen. Irtoako ote? Miehet ovat liukkaita ja hikisiä tässä taistelussa, kun ristivyöstä kamppaillaan ja yksi piste tulee korealaiselle. Tuomari näyttää myhiä. Olisi ote ensimmäisen irronnut. Tiedä häntä, tässä on hivenen tulkinnan varaa. Kuitenkin yksi piste korealaiselle ja ylihannukseen, no tuossa on ote irti kyllä tuossa tilanteessa jo myhillä. Ja näin, tilanne on 2-1. Korealainen Jin Soo Kim askeleen lähempänä välierää paikkaa. Nyt matto pitää pysyä ehdottomasti nollilla, jotta päästään itse yrittämään. Markolta vaaditaan pistesuorituksia, jos mieli tekee jatkoa. 2-1 riittää korealaiselle, jos ylihannuksella ei tee pisteitä, mutta painiaikaa on vielä jäljellä. Ja tässä on se ensimmäinen kova koetin kivi tämän ottelun loppusuoralla. Jälleen matossa ylihannuksella ja päällä Jin Soo Kim, korealainen, jolla on nyt sitten katkon paikka. Yhdellä vyörytyspisteellä hän ratkaisee ottelun, siitä kun se lähtee ja sieltä se tulee kahden pisteen vyörys ja näin ottelu ratkeaa. Jin Soo Kim Koreasta kukistaa Suomen Marko ylihannukselaan. Tässä on tuo ratkaiseva vääntö, siitä kahden pisteen vyörytys ja näin. Marko ylihannukselaan tie näissä kisoissa päättyy. Hän taisteli hyvin, hankki Suomelle toisen olympiapaikan, aivan kuten teki Juha Ahas raskaassa sarjassa, mutta paremmalleen hän ei voinut tällä kertaa mitään. Ipaineissa käydään vaatailua kolmen vielä olevan sarjan mestaruudesta. Tässä on käynnissä 60 kisten loppuottelu. Siinä vastakkain ovat Armen Nazarian, bulgaarainen, joka voitti Jukko Alasikun ja Robert Thompson Kubasta. Ensimmäisellä jaksolla Nazarian esitti väkivahvaa painia, johtaa ottelua 6-0. Kamppailu ei ole suinkaan vielä rakennut. Tässä on painiaikaa jäljellä reilut 15 minuuttia. Tämän sarjan pronssimitali menee Romaniaan. Diakonu sai pronssin, koska yhdysvaltalainen Grünwald ei pystynyt ottelemaan kolmannesta sijasta. Mutta Tuomo Karila, mitä sinä sanot tästä loppuottelusta? Tähän asti painittu erittäin hyvää painia Nazarian tyypillisellä junttaliikkeellä. Nosti kaverin likimain kattoon ja pääsi ottamaan siitä 6 pisteen etumatkan. Ja varsin vahvasti hän pystyssä, paitsi nyt tietysti hivenen varmistellut tilannetta ja kuubalainen pääsi saamaan kaverin varoituksen. Ja nyt näyttää siltä, että Nazarian pikkusen hötkyilee tuossa matto parterre asennossa ja menee lävitse, että tässä on vähän kiun kaakun. Eikä hän saa toisen varoituksen ja piste annetaan kuubalaiselle ja jatketaan matosta edelleen. Nazarian karkaa tyylikkäästi pystyyn. Hän on erittäin hyvä tässä matossa. Todella vahva kaksinkertainen olympiakultamitalisti. Ja sen sai kokea myöskin Suomen alahuikku, joka lopullisesti tässä 42 painijan sarjassa lopputuloksessa 14. Tiukasti 10 parhaan ulkopuolella niiden joukosta, jotka selviytyi suoraan maailmanmestaruuskilpailusta Ateenan kesäolympialaisiin. Mutta edelleen vielä taistelu jatkuu vahvana tuolla matolla. Ja tänään painitaan myöskin loppuun 74-kiloiset sekä 96-kiloiset. Mutta 6-1 on tilanne tässä ottelussa. Hyvää painia nähdään. Kuubalaisen pystypaini on aina ollut näyttävää ja kuten nähdään, todella vaarallisia yrityksiä. Suomen nuorista painijoista tämän sarjan Jarkko Alahuikun lisäksi Tuomo Mäntylä oli lähellä olympiaedustusta. Hän oli sitten lopputuloksissa 12 omassa sarjassaan 84 kiloa. Tänään on myöskin varmistunut tuo ylihannuksella lopullinen sijoitus, joka 74 kiloisissa on 7. Sama, johon ylsi myöskin Juha Ahokas. Juha Lappalaisen sijoitus 66 kiloisissa on 23. ja Tero Katajisto on 55 kilon sarjassa lopputuloksissa 31. Mutta reilut puoli minuuttia on vielä jäljellä. Painia, kuubalainen punaisissa
otteleva Roberto Monzon on 5 pisteen taka-ajoasemassa ja tässä hänellä vielä pieniä mahdollisuuksia jäljellä. Kyllä, Roberto Monzon osaa myös takavyön noston hyvin, katsotaan mihin pystyy, mutta luottaisin viittavalla Nazarenin mattopuolustukseen kyllä, että eiköhän pisteet pysy näissä. Vyörytykset eivät nyt riitä, niistä vain 2 pistettä maksimissaan on mahdollista. No sieltä ne pari pistettä, tai ainakin yksi tulee 6-2. Kaventaa Monzon, mutta tuossa myöskin Nazarian ehkä vähän taktikoihin tietää, että 1 pisteen voi antaa. Kyllä, tai selkeästi taktista kypsyyttä antaa 1 pisteen vyörytyksen niin, että aikaa kuluu ja päästään jatkamaan 8 sekunnin painiajalla, niin eiköhän maailmanmestaruus rupea ole selkeätä. Monzon on tuossa matossa nyt sitten jo lähes voimattomana, yritti kyllä ja uusintanakin nähdään tuo äskeinen suoritus, mutta 8 sekuntia ei Nazarianin tasoista painijaa vastaan kyllä riitä. Bulgarialainen on moninkertainen arvokisojen kultamitalisti ja tässä vielä päätöshetkillä lääkärin silmä varmasti kertoo, mitä siellä kuubalaiselle on tapahtunut. No ihan diagnoosiasta ei päästä, mutta eiköhän oikea lonkka kipeä. Erittäin hyvä. Tässä nähdään Nazarin tämä juntta. Todella tyylikäs juntta. Hän lukitsee vastustajan käden, saa nostettua kaverin ihan ylös asti. Tulee todella nätisti ylös ja tästä ikään kuin vähän niin kuin pääsee niistämään kaverin suoraan alaspäin. Ja siinä ollaan viittavalle selätystilanteessa jopa. Aika rajua kyytiä annetaan kaverille. Tällä tavalla ottelu ensimmäisellä jaksolla käytännössä sai jo ratkaisunsa. Armen Nazarian näyttää painimisen mallia koko maailmalle. Roberto Monzon, kuubalainen, on helisemässä hänen käsittelyssä ja näin kun ottelu nyt painitaan loppuun saakka, niin saadaan tämä 60 kiloista sarjan lopullinen järjestys varmistumaan. Nazarian jälleen kerran yhteen arvokisojen. Nyt on maailmanmestaruus Ranskasta Kretein MM-kilpailusta siniasuiselle Armen Nazarianille, väkivahvalle miehelle, jonka osalta kuitenkin tästä komeasta voltista ja voitosta huolimatta on muistettava myös se, että Jarkko Alahuikku pystyy lyömään tämän miehen Puolan turnauksessa elokuussa. Kyllä paini täällä oli Olivestani erittäin näyttänyt. Hyvä voitto iranilaisesta. Ja tuolla pöllakka vastus Nazarianille, mikä on takia hallitseva maailmestari, voisi sanoa ylivoimainen sessaan, niin Jake nuori ikä huomioon erittäin paini. Kunnierros on käynnissä ja 60 kiloisten maailmanmestaruus menee Bulgariaan, hopeaa Kuubaan ja 3. Romaniaan. Alahuikku siis 4. Alkamassa on 74 kiloisten loppuottelu. Mukavaa olisi ollut nähdä tässä kamppailussa myöskin Marko Ylihannuksella, mutta hän ei tällä kertaa selviytynyt näihin mitalikamppailuihin. Sen sijaan ottelussa ovat vastakkain Saksa ja Venäjä. Venäjän edustajana Aleksei Gluskov ja Saksalla Konstantin Schneier. Schneier painii sinisessä tekossa ja Gluskov puolestaan punaisessa. Tämän sarjan bronsiottelu on käy ja siinä voiton ei korealainen Jin Soo Kim, Ylihannukselan pudottaja, joka kukisti taistelussa 3. paikasta Daniil Halimovin Kazakstanin edusta. Ottelu on käynnissä. Erittäin hyvä sylille pudotus, mutta kädet lipsautti pikkuisen reisin puolelle ja tuli kampin maku ja vihdettiin pystyyn. Tilanne edelleen 0-0. Tuo äsken varmistunut Korean mitali oli heidän maalle toinen näissä kisoissa. Korea lisäksi myös Unkari on yltänyt 2 mitaliin. Muut mitalit ovat jakautuneet tasaisesti siten, että tähän mennessä 13 kansakuntaa on päässyt palkintojen makuun. Mutta joka tapauksessa mitaleita on vielä jäljellä. Tämä 74 kiloisten voimainkoitos finaalissa on ratkaisematta ja kokonaisuudessaan 96 kiloisten 3 parasta. Saksalainen Schneider hienoksiltaan yllättänyt painiyleisön sillä, että pääsi finaaliin asti. Ei ihan aikaisemmin odotettu tämmöistä menestystä häneltä. Gluskovin suhteen taas voidaan sanoa, että hän on tämän kevään Euroopan mestari, että häneltä osattiin vähän uumoilla vastaavanlaista menestystä. Ja tällä hetkellä Gluskovin ehkä parhaimpina asiana nimenomaan on tämä vahva pystypaini ja erittäin hyvä takavyönosto. Hakee sen todella originilla, hyvällä tyylillä, teknisesti kaunis suoritus. Katsotaan, päästäänkö nauttimaan siitä.
Eli saksalainen Schneider komennetaan mattoon. Hän pudotti välissä loppuottelusta juhannukselan kaatajan Kimin piste 7-2. Ja Ruskov puhutaan raivatiensä Kasaklin Halimovin kustannuksella loppuottelu. Ja nyt on jälleen kova nostoyritys käynnissä, mutta hyvin puolustaa saksalainen toistaiseksi. Hyppyrulli yritys ja nyt mennään ylös. Ja säännössä nostajan jalka astuu punaisen rinkulan ulkopuolelle, niin nostan pystyyn. Mutta siinä nyt tuomarit tulkitaan niin, että saksalaisen pää olisi nyt ylitse, mitä myös yleisö voimakkaasti protestoi kyllä. En ihan samaan yhtyisi, mutta ihmissilma arvioina eri lailla. Ja sama uudestaan. Edermatossa. Ja hyvä nosto lähtee sieltä, mutta ei saa vietyä loppuun asti. Ilman pisteitä. 1,5 minuuttia pailittu. Kovista yrityksistä huolimatta Aleksi Kluskov ei pystynyt tuota pistetiliä avaamaan. Ja edelleen jatketaan samalla tavalla. Saksalainen Schneider joutuu alle ja Kluskovin yritykset jatkuvat. Saksalainen liikkuu hyvin kyllä matossa. On voimakkaasti eteenpäin menevä ja joskus tuomari tulkitsee sen kyllä passiivisuudeksi. Vaikkakin tuo liikettä reilumminkin. No, nätti nosto. Nyt tulee hyvä takavyönosto. Katsotaan, siitä saako hyödynnettyä. Maailmanmestarilla on ratkaisun paikka, mutta pisteen suoritus. Kaveri ei käynyt vaaratilanteeseen, eikä pysyy vatsapuoli mattoa kohti. Vähempiarvoinen suoritus, piste siitä. Ja kun mennään ulkopuolelle heitynä, niin sen jälkeen jatketaan matosta. Ja sinne joutuu Schneider jälleen tietysti tuon tilanteen jälkeen. Siinä vielä hidastuksena noita parhaita paloja. 1.50 on käyty ensimmäistä jaksoa 74-kiloisten loppuottelussa, jossa siis Aleksei Kluskov punaisessa, venäläinen vastasilettäjä saksalainen Schneider. Ja nyt Schneider lentää tuossa vyörytyksessä. 2 tappiopistettä hänelle ja tilanne venäläisen hyväksi jo 3-0. Erittäin nätti puolenvaihto hyppyruuli, eikä haetaan kaverin vasemmalta puolelta ja vaihtaa salman nopeasti toisopäin, jolloin saadaan painopiste siirtymään kaverin oikean käden päälle ja siitä kautta sitten kääntymään ympäri. Oikein hyvä tyylikäs mattopainisuoritus. Kotikisoissa viime syksynä Kuskov painin mahtimaan Venäjän edustajana, voitti siis kultaa. Hänellä on mahdollisuus toiseen peräkkäiseen. Ja nuo voitot tulivat Euroopan mestaruuskisoista 74-kiloisista tältä keväältä samoista, jossa Juha Ahokas otti kultaa raskaassa sarjassa. Euroopan mestarista on siis kyse, kun puhutaan Aleksei Kluskovista. Tarkka hyvä peruspaini Kluskovilla. Uskoisin, että Schneider kyllä nyt pistää kaikki rangat rekeen ja ottaa riskiäkin. Nythän on kyseessä tietysti maailman mestaruus ja ei säästelyt enää auta. 3 pistettä ensimmäisellä jaksolla on tietysti kovaa valuuttaa, kun mennään tauolle 3 minuutin kamppailun jälkeen. 30 sekuntia on valmentajilla aikaa tuossa nyt sitten antaa ohjeita ja puhaltaa uutta uskoa omiin kykyihin. Ja tässä vielä tuo vyörytys, josta tulee 2 pistettä. Siitä puhtaasti tilanne 3-0. Varsin löysällä otteella saa vedettyä, mutta hyvin saa tosiaan oman oikean olkapään, se kaverin oikean olkapään päälle jo. Tavallaan kiertopiste jää siihen paikalle ja kaveri kääntyy ympäri. Silloin uskaltaa vähän löysemmänkin otteella, vaikka kaveri olisi kuinka hikinen. Teknisesti nätti suoritulla. Miehet takaisin Molskille ja taistelu jatkukoon. 3 minuuttia on vielä aikaa Schneiderilla kuroa tuo tappiotilanne kiinni. Tämä tulos riittäisi varsinaisella painiajalla kultamitaliin, mutta onko siinä sitten vielä Schneiderilla jotakin ylimääräistä varastossa ässää, hihassa tai muuta. Haaste on kova ja voi olla tietysti, kun yllättäjänä pääsee loppuotteluun saakka, niin suurin osa nälästä on ehkä jo tyydytetty. Toivottavasti ei, ja tietysti nykypainisäännön 3 pinnaa tehdään helposti, jos miehestä riittää voimaa sen verran, mutta tietysti ehkä ei ole taktisesti kypsää lähteä varmistelemaan vielä tässä vaiheessa. Kokonaiset tällä hetkellä 2,5 minuuttia pimatta ja voi tapahtua mitä vaan ja nyt pannaan mattoon. Ja tila toisinpäin. Tällä kertaa Schneiderin on mahdollisuus yrittää. Saksalaisista kisoissa vielä mitalia ole. Nyt sellainen tulee. Onko se väri muuta kuin hopeaa? Sen seuraavat 2 minuuttia ratkaisevat. Venäjällä on 1 kultamitali, mutta silläkään ei vielä toistaiseksi muita mitaleja. Tästä toki tulee lisää. Takavyö haetaan. Varsin alhaalla ote. Hyvässä asennossa. Ei voimat ihan riitä nostamaan ylös asti.
annetaan yrittää aika reilusti, tietysti mikä on positiivista, että katsotaan loppuun asti. Ensimmäinen minuutti toiselta jaksolta kului siihen Schneiderin yritykseen ja aika kuluu koko ajan Kluskovin eduksi kamppailtaessa tästä 74 kiloisten voitosta. Marko Ylihannukselan sijoitus lopullinen sellainen on siis seitsemäs näissä kisoissa. Sarjassa oli yhteensä 39 painijaa ja kaiken kaikkiaan näissä kisoissa täällä Pariisin kupeessa Kreteissä on nähty 71 maata, joten sekin omalta osaltaan kertoo siitä, kuinka laajalle levinneestä urheilumuodosta painista on kyse. Ja tietysti sen verran painia voidaan kehua aina vielä, että esimerkiksi 74 kiloa, niin varsinaista ehdotonta suvereenia hallitsija ei löydy, vaan kyllä ehdokkaita olisi ollut tuommoinen 7-8 kappaletta, joihin saksalainen ei kuulunut, että kyllä varsin laajasta rintamasta tällä hetkellä puhutaan, ja jos puhutaan painin hyvistä ajoista, silloin kaikki miehet oli rautaa ja muut oli muuta, mitä tahansa, mutta kyllä tällä hetkellä painin arvokisamitalin saavuttaminen on kovempaa kuin aikaisemmin, rintama on laaja. Ranskasitko etukäteen Ylihannukselan tuohon 7-8 kyllä joukkoon? Yhi kuuluu absoluuttisesti siihen, kuuluu ja kuuluu edelleen. Hän sanoi myöskin haastattelussa, jonka kuulette ja näette urheiluruudussa ykkösellä 20.45 tänään. Hän kertoi tunnelmistaan tuon tappiollisen puolivälieräottelun jälkeen ja siellä myöskin vähän noita tulevaisuuden suunnitelmia raottaa Marko Ylihannuksella, joka siis tänään oli viimeisenä suomalaisena mukana näissä painin maailmanmestaruuskilpailuissa. Tietysti täytyy muistaa, että meillä on myöskin kaksi kansainvälisen tason erikoistuomaria, Pertti Vehviläinen ja Karri Toivola. Hekin ovat olleet tänään vielä tositoimissa näissä sunnuntaipäivän painissa. Jälleen ihan kohtuullinen nostoyritys, niin yritin kääntää niin kuin hyppyrulliksi, mutta venäläisen puolustus on hyvä. Se on varsin vankka. Riittävästi liikettä pidetään yllä, niin silloin kaverin tasapaino menee niin, että ei päästä tekemään sitten ihan seisovaista tilanteesta liikettä. 25 sekuntia enää jäljellä. Nyt ei niinkään paljoa. Aleksei Kluskov, venäläinen, on täydentämässä tämän vuotista mestaruuksiensa kavalkaadia, on nousemassa Euroopan mestaruuden jatkoksi myöskin maailman mestaruuteen. Painiaikaa jäljellä enää 5 sekuntia ja punatrikoinen Aleksei Kluskov tietää, että hän on maailman mestari. Kello armahtaa ja venäläinen voittaa näiden kisojen toinen kultamitali itänaapurille, tämän lajin mahtimaalle, ja sen ottaa Aleksei Kluskov kukistamalla loppuottelussa Konstantin Schneiderin saksalaisen pistein 3-0. Sarjan pronssimitali menee siis Marko Ylihannukselan voittajalle Jinso Kimille Koreaan. Neljäs on Daniil Halimov ja viides sija tässä turnauksessa ja sarjassa Ukrainaan. Kuudes Valko-Venäjälle ja seitsemäs Suomeen Ylihannukselan toimesta. Kansa hurraa Kreteissä, kun nämä painin maailmanmestaruuskilpailut huipentuvat 96 kiloisten loppuotteluun. Tässä näiden kisojen väriläiskä egyptiläinen Karam Kaver, joka loppuottelussa vastaansa Ruotsin Martin Lidbergin. Alkamassa on todellinen titaanien taisto, kun pronssisarjassa on mennyt Ramaz Notchatselle Georgiaan. Hän otti maalleen toisen palkinnon näistä 48 painimaailmanmestaruuskilpailuista. Ruotsi vastaan Egypti, ja tässä sarjassa on tapahtunut jo monenlaista, vai kuinka Tuomo Karilla tämän sarjan aiempien ottelujen aikana? Tässä sarjassa poikkeuksellisesti kyllä nähty oikein ehkä niin kuin näiden kisojen värikkäintä ja todella yleisöön menevää painia. Ja varmasti siitä voidaan kiittää egyptiläistä, mikä on oikeastaan nyt tällä hetkellä painimaailman kuumin nimi. Todella liikunnallisesti lahjakas kaveri, vahva. Teknisesti hyvä ja myös persoonaa löytyy ja itsevarmuuskin voisi sanoa aivan riittävästi. Jo loppuottelun paikan vartuessa täällä nähtiin egyptiläisen toimesta hurjia voltteja, tuuletuksia. Ja mikä parasta, suomalaisväriäkin saadaan tähän otteluun, kun Pertti Vehviläinen kuuluu ottelun tuomeristoon. Ja
on ratkaisemassa omalla panoksellaan sitä, että tästä saadaan todellinen hupennus näille maailmanmestaruuskilpailuille. Kaikki on valmista. Martin Lindberg sinisessään ja Egyptin Karam Gaber puolestaan punaisessa trikoossa. Svengi on kohdallaan MM-hopeamitalistilla. Lindbergillä on menestystä EM-kisoista aiemmin ja nyt se taistelu alkaa. Panoksena viimeinen eli 7. maailmanmestaruus tässä turnauksessa. Kuten nähdään, isolla miehellä riittää voimaa mennä suoraan käsien alle. Kyllä todella rehellisen kaunista painia ja vahvaa. Lindberg ei kuitenkaan myy nahkansa halvalla. Ruotsilla on mahdollisuus toiseen mitaliin. Yksi hopea on tullut jo tähän mennessä länsinaapuriin, kun 14 maata on kaiken kaikkiaan päässyt palkinto korokkeelle. Ja Egdi tulee sinne sitten vielä tämän turnauksen päätteeksi 15. Varmasti Martin tietää, että ei kannata ryhtyä sitomaan liian tiukasti tämän kaverin kanssa minä. Hänen on heitto-ominaisuudet on todella mahtavat. Pystyy elämään tilanteen mukaan ja lyömään todella laajakarisia heittoja. Ja pituus ylivoima hänen tasottelussa selkeästi on myös. Yleisö odottaa kyllä mahtavaa painia ja varmaan puolikasta hakee. Todella kaunista puolikasta. Vehviläisellä on oikea käsi eli sininen ylhäällä ja se merkitsee sitä, että Lindberg joutuu mattoon. Hän joutuu pikkusen ottamaan passiivisemman osapuolen tässä näin tai roolin siihen, että hän joutuu pidättelemään ei omaan painityylisen tapaan ne kovin hanakasti kiinni tilanteisiin. Tietäen tosiaan kaverin valtit. Takavyönostoja on nähty monenlaisia, mutta tässä saattaa tulla todella upeakin. Lindberg puolustaa, mutta egyptiläinen Karam Gaber nostaa miehen sieltä ylös ja yksi piste Lindbergille. Todella taktisesti kypsää painia kyllä. Ei kannata jäädä sinne tulee makaamaan, vaan saman tien pyrki pystyyn ja sai pisteen. Hyvää painia. Yllättäen Ruotsin Lindberg johtaa 1,5 minuutin painin jälkeen 96 kiloisten loppuottelua lukemin 1-0. Vuosi takaperin Moskovan MM-kilpailussa egyptiläinen teki todella hienoa sirkusta. Finaalissa, joka päättyy 15-11 hänen tappiokseen silloin. Mahtavaa painia myös silloin, mutta kenties siitä oppineena saa hivenen varovaisemmin lähteä painimaan. Silloin voiton vei Mehmet Özal Turkkiin. 96 kiloisista nyt jälleen mattoon ja tällä kertaa sinne joutuu Egyptin Gaber. Ruotsalaisia on paikan päällä täällä Kreteissä. Yleisöjoukossa runsaasti suomalaisiakin on nähty ilahduttavan paljon. Hyvä rulli. Kaksi pistettä. Todella upea. 3-0 ja Ruotsin toivo kultamitalista vahvistuu entisestä. Aikamoinen jymy-yllätys, jos nämä numerot säilyy taululla. Nostoyritystä otetaan. Ruotsalaisyleisö kannustaa Martin Lindbergiä voimakkaasti. Lindbergillä on hyvä takavyön nosto, mutta tietysti näin pitkä rajasta on vaikea lähteä nostamaan. Hivenen varmaan säästeli itsensä paukkuja tulevaa varsten. 25 sekuntia vielä jäljellä ensimmäiseltä jaksolta. Ottelu on vastannut toistaiseksi odotuksia ja tarjonnut vielä sekaan ripauksen yllätystä. Egyptiläisen pistetili on edelleen avaamatta. Ja Lindberg ajatellen erittäin hyvä tilanne, että hän sai pisteet tehtyä ensimmäisen jakson aikana, ettei jouduta ristivyötilanteeseen ja toisen jakson alussa, missä varmasti egyptiläinen olisi vahvoilla ollut. Tauko alkaa ja ruotsalaisittain tunnelmat ovat korkealla, kun vielä katsotaan tuo Lindbergin kahden pisteen arvoinen vyörytys. Egyptiläisen puolustus murtuu siinä tilanteessa, jossa väkivahva ruotsalainen vääntää. Todella hyvä ylärulli, eli juuri tuosta kainalon alapuolelta tiukka ote tässä vaiheessa kuiva iho. Ja silloin saadaan pysymään kanssa näin. Kaksi pistettä, eikä mitään epäselvää siinä. 3 minuutin päässä on kuvaruudussa oikealla olevan ruotsalaisen maailmanmestaruus. Vehviläinen käy tarkistamassa siinä vielä, että miehet on kuivattu riittävän hyvin, kun paini jatkuu tauon jälkeen. Vahvasti pyrkii puolikkaan ja kyllä lähtee hakemaan, mutta Lindberg on hereillä.
Hyvä yritys. Ja ruotsalaisyleisö saa nyt vähän äänestä päätellen tukea myös muilta. Hänellä on vahva yleisön tuki takana. Hyvä painia, ei jätä yhtään rakoa ja silti koko ajan painii tarkasti. Nyt ei ole varaa yhtään ryhmä, niin näyttelyyveen pitää toimia 2 minuuttia auki aika. Nyt uskoisin, että Vehviläinen ottaa sinistä oikean puolesta kättä pikkuhiljaa kohti kattoa ja huomaakin Liberiä. Ja se menee lävitse. Jälleen maton ja nyt tulee mahdollisuus Egyptin maailmanmestaruuskisten hopeatalistille Karam Gaberille vielä tämän ottelun kääntämiseen. Ei se helppoa ole hänellekään. Tuossa hidastuksen aikana kuvarunnan ulkopuolella hän nojaa jo polviinsa ja lähtee sitten päättäväisesti yrittämään vyörytystä. Ote hyvin kiinni. Martin liikkuu hyvin kyllä matossa. Purkaa tilanteen. Mikään ei ole varmaa, ei saa nuolaista. Vajaa 2 minuuttia. Martin Lidberg kiinni uransa suurimmassa voitossa. Maailmanmestaruus häämöttää ruotsalaiselle ennakkosuosikkina lähtenyttä Egyptin Karem Gaberia vastaan, mutta yli 1,5 minuuttia vielä jäljellä. Hyvä puikkiyritys. Lidberg pyrkii koen pitämään mahdollisimman vähän rakkaverin, seuraa kaikki tilanteet, pitää pientä liikettä ja painetta yllä, jotta ei tule aikaa harkita taikka lähteä mikään suuri laajakarhin suorituksiin. Kädet riittävän alhaalla, hyvää hallitsevaa painia. Ei tällä hetkellä Lidbergistä, ei ole passiivinen, vaan painii hyvin. Ara Abrahamienin hävitty finaali ja voitettu hopea on Ruotsilla tähän mennessä lakkarissa, kun viimeinen painiminuutti lähtee käyntiin ja Lidbergillä on matkaa MM-kultaan vielä 52 sekuntia. Nyt vaadittaisiin vähän tekoja, jos meinaa vielä kullan Egyptiin. Vähän voimattomalta vaikuttaa Gaber. Häneltä ei ole nähty sellaisia yrityksiä, joita tarvitaan, kun tappiotilanne on 3 pisteen suuruinen. Ja yleisö ulvoo edelleen ruotsalaispainijan puolesta. Varsin tehottoman näköistä painia. Oletti kyllä, että olisi nähnyt oikein loistavaa painia, mutta nyt tietysti pitää, ja varpaiden päällä vähän tämmöistä pientä rumaa painiakin tulee mukaan. Tietysti varmaan myös vahingossa tämmöistä tulee mukaan. Yleisö hivenee osoittaa mieltään kanssa. Mutta ennätys, tai ainakin yllätys on tulossa. Ennätys myöskin Martin Lidbergille omalla pitkällä kansainvälisellä urallaan. 15 sekuntia matkaa maailmanmestaruuteen. Edelleen 3-0. Ruotsalainen johtaa. Länsinaapuri järjestää ensi keväänä Euroopan mestaruuskit. Ja mikä on parempaa mainosta tuolle turnaukselle kuin se, että Martin Lidberg voittaa, yllättää Karam Gaber. Egyptiläinen on lyöty, kun tässä on 96-kiloisen maailmanmestari Martin Lidberg Ruotsissa näiden isojen kruunaaja, huppuottelun kultamitalista, paineet purkautuvat näihin ilonkiin. Hän on mestaruuden ansainnut. Ehdottomasti. Voidaan sanoa, todellinen yllättäjä Martin Lidberg kyllä tähän sarjaan tällä hetkellä. Loistava paini hänet. Kaiken kaikkiaan aikaisemmat tullut lohkosi hyviä. Sekä sitten tämä näin. Aivan upea suoritus häneltä. Näihin kuviin on hyvä päättää lähetykset painin maailmanmestaruuskilpailuista. Painissa jatkuu olympiapainin metsästys suomalaisen ensi keväänä. Ja Suomen mestaruuskilpailutkin pidetään ennen sitä helmikuussa. Ja silloin olemme mekin paikalla. Mutta nyt kiitoksia kaikille teille seurastanne rattiriemukkaissa ruotsalaistunnelmissa. Näkemiin täältä Ranskasta. Otteluihin M-painien päätöspäivän aamuna. Korean Jin So Kim osoittautui kuitenkin niukasti suomalaista paremmaksi. Ylihannuksella menee johtoon allepanolla ja käyttää jopa sillassa vastustajansa alkuhetkillä. Pisteitä tulee kuitenkin vain yksi.
Korean Kim taas soittaa vyörytyksellä ennen taukoa. Mutta toinen jakso taas sen ei tuo pisteitä kummallekaan. Jatkoajan alussa ristivyötilanteessa käydään fyysisen kamppailun lisäksi henkistä taistelua. Korealainen kahden vuoden takainen M-pronssimitalisti saa viivyttelemällä aloituksessa suomalaisen hieman herpaantumaan. Tilanne on nyt sitten 2-1. No joo, en mä kuka siinä nyt sitten oli, kuka teki pisteet. Korealaiselle ne annettiin, molemmat yhtä aikaa siirsi otteen, molemmilla luisti ote irti tavallaan, että olisi pitänyt odottaa vaan, mutta tuomarilla oli punainen käsi pystyssä, eli mulle varoitus, niin siinä oli pakko lähteä yrittää sitten aika epätoivoista yritystä. Kyllä. Lopullinen ratkaisu tulee jatkoajalla, kun Kim vyöryttää ja voittaa 4-1. Keuhkojen tulehduksesta kärsinyt Ylihannuksella jää mitaliottelujen ulkopuolelle. Miten terveystilanteessa on sillä vaikutusta siihen, että voimat riittävät? No varmasti vähän on, että kyllä se niinku tuohon kestävyyteen selkeästi on vaikuttanut, että se on vähän hankalaa, mitä pidemmälle ottelu menee. Sydneyn bronssialistille jäi täältä saaliksi olympiapaikka ja kosolti menestys nähdään. Nyt on lähes vuosi aikaa tehdä duunia ja kirkastaa se bronssi kullaksi, että tehdään vähän tossa, tai on tehty jo suunnitelmia sen mukaan, että ensi vuoden alusta lähtee semmoinen raa päälle, että oksa pois. Iso pyörä pyörähtää jo illan loppuotteluissa, kun Martin Lindberg vyöryttää 96-kiloisissa ratkaisevat pisteet suosikkia Egyptin Karam Gaberia vastaan. Ruotsalainen vie MM-kultaa. Ylihannukselan sarjan voittaja on Venäjän Kluskov ja 60-kiloisissa Bulgarian Nazarian. Suomalaispainijat jatkavat olympiapaikkojen metsästystä ensi talven karsintaturnauksissa. Ateenaan on tarjolla myös suomalaistuomareita. Ylipäätänsä paini on niitä harvoja urheilumuotoja, joiden varaan Suomen olympiakomitea laskee menestystoiveet. Vaikka painin asema Suomen urheilussa välillä unohtuukin, niin siitä huolimatta se palaa otsikoihin 4 vuoden välein. Onhan kyseessä yksi niistä harvoista urheilumuodoista, joissa Suomella on mahdollisuus olympiamitaliin myös Ateenan kesäkisoissa. Valmennuspäällikkö Kari Niemi-Nikkolakin toteaa, että Ateenaa kohti laji nousee taas yleisurheilun uinnin, purjehduksen ja ammunnan rinnalle. No paini on yksi meille tärkeitä perinteisiä menestyslajeja ja kyllä se tulee ainakin olympiakomitean silmissä säilyttämään asemassa jatkossakin. Minkälaisia menestyspaineita painijoihin kohdistuu Ateenaan mentäessä? No tietysti Sydneyssä mitali ja toivottavasti 3-4 painia vähintään Ateenaan, niin kyllä menestys odottaa myöskin siellä. Tuntuuko siltä, että painin arvostus Suomessa on sillä tasolla, millä mitaliodotukset ovat ensi kesää kohti mentäessä? No kyllä ainakin, että kun itse tuun Pohjanmaalta ja Nuurimosta, niin kyllä Pohjanmaalla ainakin painia arvostetaan tosi paljon ja painiharteillahan on ollut aina paljon ja yleensä paini on sieltä jo tuonutkin. Ja reenikaverit on tässä lajissa tärkeitä, että kotioloissa mä pystyn aika hyvin harjoittamaan omalla porukalla, mutta kansainväliseen huipun kiinnittämisessä niin pitää olla jo sitten niin sarjan parhaat kaverit. Suomalaistuomareillekin kitovat olleet näytön paikka Ateenaan. Vahvoilla lienevät Pertti Vehviläinen sekä myös Karri Toivola. No se on mukava työ niin kauan kun kaikki menee hyvin, niin kukaan ei puhu mitään, mutta pieni virhe, niin silloin halli repee. Vuosi sitten itselläsi oli senteistä ja sekunneista kiinni hengähty Myyrmannissa, niin kuin Iltalehtikin kannessaan kertoi. Minkälaiset jäljet se sinuun jätti tuo tapahtuma? No ei se oikeastaan mitään jälkiä jättänyt muuta kuin huonon muiston. Miten elämäsi on muuttunut sen myötä? No tässä ei tee hirveän pitkälle tulevaisuuden suunnitelmia, vaan elelee päivän kerrallaan. Jokerit oli inhottava vieras Bluesille jääkiekon SM-liigan päivän